Seuraava projekti on tämmönen edelleen halpissetti Tomanilta tämmönen tele, joka on maalattu tämmöiseksi räikeän pinkiksi, joka ei ehkä näy ihan tässä webkamerassa, mutta kuitenkin. Ja siihen tulee kaulaksi tämmönen kaula, jonka mä oon ottanut edellisestä Tomanin setistä, joka oli tämmönen Stratocaster-tyylinen. Tähän on nyt laitettu tämmönen kaula, jonka mä oon ostanut käytettynä tuolta muusikoiden.netin torilta. Ja tää on hyvä kaula. Ja. Tähän on sitten tarkoitus ensinnäkin tää lavan muoto muuttaa, koska tästä tuli näin ruma. Miksi siitä tuli näin ruma, niin se oli mun omaa tyhmyyttä. Ja tässä on sitten toinen ongelma, joka on, että tästä ostin tähän virittimet, jotka on epähuomiossa. Ostin tämmöset halvat virittimet, jotka on 3 oikeaa ja 3 vasenta. No, tämä ongelma täytyy kai sitten tehdä eduksi ja tehdä tästä niinku 2 puolelle virittimet. En ihan vielä tiedä miten. Samalla muotoilla lapaa ja joidenkin varmaan kiinnostaa. Tässä on se Tomani tai niinku alkuperäinen kaula, joka siis on ihan suora ja kaikkea, mutta kaularautaa ei saa säädettyä mitenkään. En tiedä mikä siinä on. Mutta niin sitä ei saa, ja tietenkin nämä virittimet on tässäkin semmoiset vempulat, että Mutta nyt olisi tarkoitus ensin hioa tämä puhtaaksi, sitten siihen suunnitella lyijykynällä reikien paikat ja sitten varmaan täytyy alkaa sahaille, jos tästä jonkun muotoisen vielä saisi kehiteltyä. Nyt on mitattu nämä uusien virittimen paikat, eli päätin aina laittaa sillä, että tällä puolella niin ensimmäinen tulee suurin piirtein tämän kohdalle tuohon samalle kohtaan ja niin poispäin. Ja sitten tänne jää nyt sitten 4 reikää näkyviin, täytyy tuonne viimeiseen pistää sitten vaikka joku pultti tai joku muu luomaan hirveä sustaa, niin tähän täytyy vielä harpilla merkitä nuo porauspaikat. Sitten lisäksi tähän nyt on designattu semmonen, sitten tuli suurin piirtein tämän näköinen, eli tähän tulee tämmönen pyöreä kaari ja sitten nää 2 viimeistä lähtee pois. Sitä tulee luultavasti yhtä rumaa kuin ennenkin, mutta tulkoot sitten. Ja uskottavin tapa piirtää se kaari on tietenkin olutpullon pohja. Sehän on itsestään selvää. Nytkö mä sen tuohon piirsin, niin veikkaan, että tästä tulee kyllä älyttömän ruma. Ehkä täytyy vielä miettiä. Nyt on uusi
uusi design suunnitelma. Eli tästä tulee nyt kauhean olutaiheinen, tai voihan tällä tietenkin limukkakin aukosta, mutta olutaiheinen video, mutta niin siitäkin huolimatta ajattelin tehdä tähän tämmöisen kaaren. Tällä tehdäänpä se tuosta saman tien. Noin, siitä lähtee semmonen pieni pala pois. Ja sitten se pyöristys tehdään tänne niin kuin normaalistikin tehtäisiin. Ja nämä nyt tietenkin on vaan niinkö sanoisiko opasteita sille sahaamiselle, eli tuskin mä noita onnistun sahaamaan ja sitten loput vaan viilalla. Tuosta varmaan täytyy kans tämä nurkka pyöristää. Ja nyt tänne jää sitten kaikki nämä reijät tänne, mutta ei se varmaan haittaa. Sitten jos joskus haluaa taas laittaa kaikki samalle puolelle virittimet, niin sitten voi laittaa nekin. Nyt on porattu reijät ja sitten tehty tuohon tuo kaari, joka on kai sitten suurin piirtein tämän muotoinen. Ehkä jopa yllättävänkin lähellä. On se vähän tämmösen kotiintakoisen näköinen, mutta kotonahan tää on tehtykin. Sitten seuraavaksi olisi tarkoitus tuosta vaan tuosta saa pyöristää ja sitten viilalla pyöristää lopuksi tää pää ja tämä näin.